Kato sieltä. Joka iskelmän ilman opintelta on. Ja täällä tarvitaan. Pääsin viestin tavoille jo aikanaan. Olen 10. Aika taas hyvää. 10. On 40. 40. En oo enää silmäinen, mä oon 40. Jumaliste, tiedän mitä on se rakas työ. Ja muista miten valvottiin niin yöttömänä yö. Niin maahan olet lyönyt mua päivän yksikään. Se tiedetään. On 40. On 40. Takana on luja. Iluosien. Olen 40. Olen 40. En oo enää silmäinen, mä oon 40. Miehistä mä pidän, ei kun miehistä vuotetyttelin pois heikottiin. Eikä tehdä nyt, se tulee vasta syntynyt. Mä oon 40, olen 60. Takana on luja, juoksien. Olen 40. Olen 10. Vaata minkä ikäinen. Olen 20. Takana on luja putki ja vuosien. Olen 20. Olen 60. En oo enää silmäinen, mä olen 20. Kiitos Marko! Markus! Hyvä Makke! Varovasti sitten siinä.